salibändin maailmanmestari. Lajissa on enemmän harrastajia kuin koskaan ennen. Salibändiliiga tavoittaa pelaajia Helsingistä Ouluun saakka. Onko kaikki kuitenkin niin hienosti kuin päällepäin näyttää? Salibändihän on loistava laji, jos ajatellaan koko Suomea, nuoria, koululaisia, junioreita, työpaikkaliikuntaa. Nyt kuitenkin tulee se ajattelemisen paikka. Mitä oikeastaan sitten salibändi haluaa vielä itselleen lajina? Uskokaa tai älkää, olympiastatuksen. No, miten tämä on mahdollista? Mietitään kuitenkin, minkälaisia muita lajeja on olympialaisissa ollut ja tulee olemaan. Onko salibändi yksi niistä? Mä uskon, että siihen vaikuttaa ratkaisevasti, miten kansainvälinen salibändi kehittyy. No, kehitys kehittyy ja pelaajat varmasti siinä mukana. Mutta jos maailmanmestaruuskisoissa ottelut päättyvät yli 20 maalin erolla, onko silloin huippumaat liian hyviä tai muut maat liian huonoja? Sitä mun mielestä on turha pohtia ennen kuin laji saa enemmän jalansijaa nimenomaan suuremmissa urheilumaissa. Kansainvälinen salibändi suorastaan huutaa yllätyksiä. Toisaalta onko Suomen ja Ruotsin vika, jos muut eivät pärjää salibändin kilpavarustelussa? Toisaalta ajan saatossa varmasti tapahtuu muutoksia. Jos laji saa jalansijaa suurissa urheilumaissa, kuten esimerkiksi Yhdysvallat, Kanada, Kiina, Japani, mitä vaan voi tapahtua tulevaisuudessa. Jos ajatellaan sitten kotimaista salibändiä, ehkä vauhtisokeus on yllättänyt. Jokainen totta kai ymmärtää, että laji on suosittua ympäri Suomea, mutta sama kuin kansainvälisessä salibändissä, isot ovat isoja, pienet ovat pieniä. Ne näkyvät tulostaululla. Jos ajatellaan lajin kiinnostavuutta ja toisaalta sitten myös yleisöä, mediaa, on ehdottoman tärkeää, että muistetaan, että kysymyksessä on kilpaurheilu, jossa tarkoitus on taistella voitosta tasaväkisesti mahdollisimman pitkään. Jälleen kerran päästään murheenkryyniin nimeltä raha. Suomihan on maailmanmestari, mutta ikävä kyllä se ei näy sponsorirahoissa. Miksi? Sitä pitää kysyä liitosta, sitä pitää kysyä seuroista. Puuttuuko tekijät? Puuttuvatko visionäärit? Haluankin heittää pallon teille salibändiliigan seurat Suomessa. Pitäkää meteliä itsestänne. Kutsukaa sponsoreita tutustumaan lajiin, kutsukaa mediaa tutustumaan lajiin ja ennen kaikkea kutsukaa katsojat paikalle tutustumaan tähän hienoon, nopeaan lajiin, jossa varmasti löytyy Suomella kansainvälistä menestystä niin miehillä, naisilla kuin nuorisomaajoukkueilla. Pitää
myös kuitenkin muistaa, että salibändi liikuttaa erittäin suurta joukkoa suomalaisia. Koululaisia, opiskelijoita, työpaikkaliikuntaa, kaveriporukoita. Se on tärkeää, että suomalaiset liikkuvat ja varmasti lajikin tulee hyötymään siitä. Mutta nyt on heitettävä palloa sinne suuren harrastajajoukon keskuuteen. Sieltä löytyy yritysjohtajia, päättäjiä. Tässä täytyy tehdä ratkaisevia asioita, jotta rahaa saadaan myös seurojen pyörittämiseen. Pitää myös miettiä, onko jälleen kysymys lajista, jossa on liikaa vapaamatkustajia. On usein sanottu, että niin sanotut urheilubyrokraatit, jos heidän määrä muutetaan ja satsataan sinne urheiluun, niin monet asiat muuttuvat parempaan suuntaan. Ei kannata kuitenkaan keksiä tätä reikäpalloa uudestaan, koska tärkein on kuitenkin urheilu, koko kansan liikkuminen, mutta jokainen tietää sen, että me kaipaamme ja haluamme kansainvälistä menestystä. Kuitenkin salibändi on valintojen edessä. Pitääkö muuttaa sääntöjä? Pitääkö supistaa kotimaista sarjaa? Pitääkö maailmanmestaruuskisojen otteluohjelmaa muuttaa niin, että heikommat maat pelaavat ensiksi alkusarjan ja sen jälkeen kohtaavat selvästi kehittyneemmät lajin veturit Suomen, Ruotsin, Sveitsin ja Tsekkoslovakian. Kuitenkin pääseminen olympialaisiin riippuu näistä asioista ja voimasuhteista. Joka tapauksessa uskon, että salibändi on tullut jäädäkseen Suomen maahan, mutta tulevaisuus näyttää, mitä lajille tulee tapahtumaan isossa kuvassa.